Maistoi vepseleistä ruokaa Suomi nyt Pietarissakin. Kaupunkin keskustassa avattiin pohjoisen keittiön ravintola. Pietarissa avattiin pohjoisen keittiön ravintola nimeltään Myö. Sen perustajana on Mikhail Kuzmin, joka on kotoisin Boksitogorskin piiristä ja jolla on vepseläisiä juuria. Juuri siitä syystä ruokalistalla on lukuisia vepseläisen keittiön ruokiakin. Niiden joukossa on erilaisia kala- ja liharuokia sekä talon tapaan tehtyjä mökinimisiä piirakoita. Ravintolan sisustuskin on tehty nojautuen perinteisen vepseläisen talon sisustukseen. Paitsi maukasta ruokaa, tyylikästä sisustusta ja kodikasta tunnelmaa, ravintola tarjoaa mahdollisuuden viettää tapaamisia ja käsityöworkshoppeja. Mikhail Kuzminin suunnitelmissa on myös järjestää sunnuntaisin vepsän kielen kurssi. Ja jokainen vepsän kielen ystävä voi saada bonuksen isännältä. Sitä varten on vain sanottava salasana vepsän kielellä.